Oppilaan ohjeet, profiilikuvan lisääminen ja esittelyn kirjoittaminen omaan tilaan. Kirjaudu Pedanettiin osoitteessa https://peda.net. Ohjaudut oma tila sivullesi. Pääset lisäämään profiiliisi kuvan tästä sivun keskeltä klikkaamalla otsikkoa Vaihda profiilin kuva. Nyt pääset sivulle, josta pystyt valitsemaan kuvan omalta koneeltasi. Kun olet valinnut kuvasi, tallenna. Ja nyt näet, että profiilikuvasi on muuttunut valintasi mukaan. Lähtökohtaisesti kukaan muu ei näe tälle sivullesi kirjoittamiasi merkintöjä tässä sivun keskiosassa. Toiset Pedanetin käyttäjät pääsevät näkemään merkintäsi vain, jos muutat merkintöjen julkisuusasetuksia. Nyt kirjoitamme omaan tilaan esittelyn, jonka toiset voivat nähdä. Eli kirjoita tähän keskelle uusi merkintä. Voit kirjoittaa siihen jotain itsestäsi, esimerkiksi nimesi, asuinmaasi ja lempiharrastuksesi. Kun olet valmis, tallenna merkintä sinisestä Tallenna laatikosta merkinnän alapuolelta. Kun tämä merkintä on talletettu, käymme muuttamassa sen julkisuusasetuksia niin, että kaikki kirjautuneet Pedanetin käyttäjät pystyvät lukemaan esittelysi. Valitse tekemäsi merkinnän vasemmasta yläreunasta kohta Julkisuus. Tulet sivun julkisuusnäkymään. Valitse ylimmän vaihtoehdon Lukijat alapuolelta kohta Ei käyttäjiä. Tässä on vaihtoehto Lisää käyttäjiä. Ja sen jälkeen valitsemme täältä kaikki kirjautuneet Pedanet-käyttäjät ja muutokset tallennetaan. Nyt näet tästä sivun julkisuusnäkymästä, että lukijoina ovat tosiaan kaikki kirjautuneet Pedanet-käyttäjät. Samalla tavalla voit jatkossakin valita, näkyvätkö oman tilasi merkinnät toisille vai eivät. Jos haluat, että toiset käyttäjät voivat kommentoida merkintöjäsi tai osallistua keskusteluun merkintääsi liittyen, heille tulee antaa täältä osallistujan oikeus merkinnän julkisuusasetuksista. Voit myös valita lukijoiksi tai osallistujiksi vain yksittäisiä henkilöitä tai esimerkiksi koko kurssiryhmäsi.